Hei, hyvät ystävät! Elokuu pimenee ja sehän tarkoittaa Vaasassa taiteellista yötä, eli taiteiden yötä. Ja kyllä, minäkin olen mukana ja esilläni ovat kuvalliset tuotantoni gallerieni osoitteessa Kirkkopuistikko 18. Ja siellä vien teidät kamerani välityksellä ja kertomuksillani maailman metropoleihin ja eksoottisiin värikkäisiin kohteisiin. Esitän teille myös Suomen 4 vuoden ajan kuvallisen kauneuden, niin ja tietenkin Vaasaa unohtamatta. Taiteiden yö on samalla uuden galleriani avajaisnäyttely. Esillä on isoja, näyttäviä sisustustauluja, jotka myydään juuri taiteiden yön aikana todella isolla alennuksella. Kannattaa siis ehdottomasti tulla varaamaan oma taidetaulu tuomaan värikkyyttä kotiin tai konttoriin. Tein teille myös taiteellisen videotuotannon, jossa Vaasa levittäytyy upeasti eteenne ilmasta kuvattuna ja esitys tapahtuu VR-laseilla katseltuna virtuaalisessa elokuvateatterissa. Ehdin jo tämän tuotannon esitellä muutamalle koehenkilölle. Ihan uskomatonta. Oi, kato tuolla. Reploon. Aivan kananlihalla. Niin upea. Vaasa on hieno. Siinä on kuulkaa mielenkiintoinen kokemus ja tämän virtuaalielämyksen saa kokea todella edullisesti vain 5 euron hintaan. Lippuja siihen myydään jo ennakkoon, eli siten näitä kannattaa kysyä ajoissa. Siistä taiteiden yössä torstaina suunnaksi Kirkkopuistikko 18 ja vaikka heti päivällä kello 12 reikäleipä alkaen.